Eihän sitä ole kuin muutama päivä, kun sinä istuit mun sänkyni vieressä. Nyt on kaikki toisinpäin. Mun elämässä on kääntymässä uusi lehti. Mä olen vihdoin löytänyt perheeni, jonka mä joudun jättämään jo aikoja sitten. Mä aion järjestää asiat niin, että me voidaan kaikki olla taas yhdessä. Mä rakastan heitä koko sydämestäni, niin kuin mä rakastan sinuakin. Miina, mikä sulle tuli? Hoitaja! Lääkäri! Tulkaa joku äkkiä auttamaan! Sä kyllä näytät tosi hauraalta. Ehkä se on parempi, että sä et tiedä, kuka mä olen. Tai että me ollaan sisaruksia. Mä luulin, että se oli miten oli. En mä halua, että sä kuolet.